Nyt mä alkan vähän puhua näissä videoissa, että tiedätte edes mitä tässä tapahtuu. Ja noita vähän tyyppejä tulemaan. Ehkä muutama visu nyt tässä nopeasti. Kolme, sitten vielä 8 barbaaria. Sitten mä lupasin mun muutamalle kaverille esittää niiden beissejä. Eka, joo, autonimi, mutta ei se ketään haittaa. Ei mikään ihmeellinen beissi. Ihan perus. Sitten Eetu 1. Tosta on tossa. No tää on vähän matkii kyllä mun beissiä. Oikeastaan molemmat on matkinut videosta. Tuo matkin sitä ennemmin. Sitten vielä tossa Chrisback. Täällä on aika paljon pokaaleitakin Chrisbackilla. Ainakin yhtä paljon kuin mulla. Silti vähemmän. Sitten vielä. Sitten tää on mun kännykkätyyppi. Tuo on kyllä poistanut tämän pelin kännykältä. Sitten vielä Tepsu 24. No tässä tää olikin tää video. Ehkä sus myöhemmin taas lisää. Morjens!